No niin, täällä ollaan tien poskessa. Tosta menee ralli taipa. Kohta tulee joku tuolta, katsotaanpas. Minkälainen suoritus täältä tulee? Joo, me ollaan tässä. Niin, me ollaan tässä kattelemassa kuin muut ajelee. Mitäs Matti on tapahtunut? Näköjään saadaan Volvon taka-akselikin rikki. Vetoakseli. Laulu loppu kuin se. Tää laulu jatkuu, mutta liikkuminen loppuu. Joo. Se on tuo pyörä on pullahtanut tuolta akselista tai sieltä panjosta nyt ulospäin. Niin, tää näyttäis, että tää on ulkona tää oikein puolen takapyörä. Ja kyllä laina-akseli, mutta tarvasti paisalta kysyy, että pitääkö toinen munuainen antaa. Nythän on ryskettä. Selviääkö siitä ihan seteleillä? Kato, siellä on pelti pystyssä. Riku Tahko. Eikö, onks tää se? Ei tää oo se Riku. Onks tää se? Oho. Siellä on pelti pystyssä kuitenkin. Tulkaa vaan tänne. Ei tarvi meitä pelätä. Joo. Tässä pitää lähteä tuohon suoralle kattoon ralliasta, kun se kyllä, kyllä me lähdetään kohta. No kerroppas nyt mitä kolme ensimmäistä pätkää, lyhyesti. Liukasta, kuraa ja vähän myös kuraa. Autossa ei ole pölyä yhtään sisällä, mutta vettä on monta senttiä. Sitten semmoista ruskeeta liejua. Joo. Et haastavaa oli kyllä ne. Voi vitsi nelonen, miten oli hyvää tulla. Kyllä meno maistuu. Kato, meillä lähtee tossa saakeli. Oli muuten lähellä, ettei haukannut sisään. Nelonen oli kiva tulla. Siinä kesti tie tulla. Ja tää alkukin oli ihan minusta ihan hyvin maitto kyllä. Ihan kivasti tultiin. Ja vähän se rupesi tuossa, ei niinku koko päivänä mitään ongelmaa ollut tuossa. Sitten se tuosta vitosen lähestä kun lähettiin, niin varmaan kilometri. Et se rupesi pitämään semmoista veikeitä, että se niinku pyörä rupesi ottamaan johon. Niin, rengas rupesi hankaamaan. Niin, sitten se rupesi niinku lyömään jarruja kauaksi. No nyt oltiin tätä perhana, en mä nyt kesken jätetä, että eiköhän se maaliin. Tiedätkö sä mistä se on muuten tullut se kouskutus tuossa aiemmin? Siitähän se on tullut, se on ottanut sen levyn ja sakkelin kiinni sinne kannatin rautaan tai johonkin. Mutta sen vaan luulet, että sillä on hiekkaa välissä. Tää on sillä varmaan hiekkaa välissä. Se on varmaan kuule tullut tosta se kouskutus. No joo. Niin tuota, ei siinä mitään, kun se ei muita oireita antanut ja se antoi ajaa ihan ok, että perhana antaa mennä vaan. Hirmutuuri kyllä oli, jos se tulle on ruvennut purkaantua, että se ei lähtenyt koko tuo pyörä. Niin. Sitten sillä olisi lähtenyt kaikki jarruputket ja letkut ja levy mennyt ja kaikki mahdollista. Sitten voihan vielä siellä nytkin olla kaikki paskana. Sitten sieltä olisi etitty tuota vannetta jostain, mihin se lentää. Ja sitten se olisi vienyt tuon kupeen tuosta. Ja niin. Toisaalta hyvä, että se hajosi tuossa. No just 90 käännyttiin ja sitten kiihdytettiin, ettei vauhtia ollut paljon. Veto hävis. Vetohan parkas vaan. No, mutta ei siinä. Tuo Volvon lukkokanne. No niin, nyt lähtee vissiin Rikuta. Ootellaan tässä pätkä loppuun ja jätkät tulee trailerin kanssa ja pistetään ronkkelit kyytiin ja vetää tosta. En mä tiedä, voidaanko mä kaatopulloa juua, kun en mä kaavetta. Keskeytyspulloa. Joo. Otetaan tosta tuo tunkki ja tunkataan vähän ylöspäin ja katsotaan.
Niin jos se saadaan menemään sisään, niin saadaan ajamalla trailerille se. Ja... Niin. On se kuitenkin taas oma homma jumpata. Jumpata käsi se sinne. Että... No. Että me voitais periaatteessa ajattua pistoon. Sitten niinku pätkä loppuun. Niin sitten sen jälkeen joo. Nyt ei oo kevasta karvaa vaan. Nopeesti. Niin jo. Veto loppuun. Pikkasen vaan. Hyvin ne laulaa. No, sekin no. Vaan näköistä. No, mutta näin tunnelmia. Se oli 10. kilpailu tälle kaudelle ja toinen keskeytys. Niin. Aika pienellä rosentilla kuitenkin. Ja taaskin petti muut kuin Ladan osat. Niin. Joo. Ei mitään. Kiitoksia. Kiitos kaikille seuraamisesta ja tuota tukijoille ja kotiväki ja huoltoja. Mitä tässä nyt on? Ei muuta kuin. Me odotellaan tässä nyt pimeitä sitten. Joo. Näihin tunnelmiin. Morjens.